No niin, tästä pieni sneak peekki voisi sanoa videokuvassa, niin voiman puolen akseli on mennyt poikki patella. Terveisiä Nufnuf-miehellekin ja Essaakille. Tätä mä rupesin ihmettä, niin täällä on tämmösiä joukossa täällä. Sitten on 10 millistä ja 12 millistä tässä perässä ja täällä perässä on. On täälläkin kyllä, mutta ei ole yhtäkään kuusiokon avainta. Mä mietin, että vähän samaista, että ei tarvitsisi kolmea työkalua käyttää. Meidän tuo kuusiokon avain on aina probleema, niin pistetään tämmönen sinne niiden tilalle. Vaihdetaan. Niin voi katsoa, että kaikki nuo tiiviset tulee mukana, ettei kierteitä pitkin ja muuta. Ja tämä pitäisi vaihtaa, mutta näyttäisi on kolme erilaisia. Ja tuon laakerin pitäisi prassata tuota pois, mutta mä pistän laakerin tämän päivinä, niin menee helpomme. Sinne sitten, juu. Voisi vaikka perävälityksiäkin katsoa. Sitä en tiedä kuule. Onko näissäkin, kun mä soittelin tuonne noin, on eroja, että mikä välitys on, että joudun koko perältä ne laittaa täältä. Sitten, ja onhan täällä sitten lisää tästä näin. Seuraava vaihtoehto 10-tuumaisesta, saadaan vähän välityksiä. Laturia mä en tähän kameraan nyt löytänyt, mutta onneksi täällä kesän ja akku kestää paremmin. Ai. Lisäkorvike ilma-aukko. Pitää olla 200 sarjan suutinen, että toimii. Eli 300kin. Pikkusen niinku paskaa. Semmosta. Muuten olisi melkein ehjä. Ei, siinä on setuvariaattorikin näyttäisi olevan vähän hapettunut ja takavariaattorikin pyörii. Joo, semmosia. Mutta mä jatkan tässä hommia tutkimista ja en mä tätä kuntoa tänään saa, mulla puuttuu perehdyt, mutta se tulee viimeistään huomenna. Semmosia, otetaan taas akkua, kun ei ole laturia. Sneak peek osa kakkonen. Joo, nyt kävi kyllä niin, että mä ajattelin, että mä tuon laakerin naputan irti. Ja. No justiinsa ton. Sais tuota, kun irtoin Stefanin hylsylä pois. Ja. Sitten mä pysin katsoa, että onko tässä mitään muuta eroa, niin tässä on tämä akseli, mihin tulee rengas. On pienempi. Niin se ei ylitykään tähän takakolmioon, mikä täällä on. Tähän. Kun taas tässä. Tämä näin. Akseli onkin. Akseli Kallenkalle on noin paljon pitempi. Toki tonhan saisi muutettua, kun tuon iskari pois ja tuon iskari paikkaa tulee ylemmäksi, mutta joutuu sitten. Mitä mä tässä katsoin? Tämän akselinkin täältä ottaa pois. Paukuttelee. Sitten mä pelkään, kun tää kestääks tää lohko ilman tukea. Ellei tuon saa pöydälle tätä pintaa, että kuinka paljon kestää tämä näin paukuttamista tätä laakkeria irti. Noh, tulee voimansiirto. Tästä lähtee taas takarenkaalle ja tuossa on välitysratas, joka on tuo perässä. Nyt ne on hiottu. Ja huomenna ostaa uutta osaa. Tossa on tuo lyhyempi. Ei mahda mitään. Toki jos taas vittu maailman ainoat osaperkän, kyllä mä nyt sitten paukuttaisin. Jos ei mistään perkellä löytyisi, maksaisi 100 euroa, niin sitten kyllä mä tekisin semmoisen homma. Mutta nyt pääsee helpommalla, niin. Tämmöstä näin. No näin, ja tähän sitten odottelee katselimista. Mä katon vielä, että saanko mä tuoda yhtä tiivistettä tästä lohosta vai otanko vaan uuden. Ei, se on tällä puolella. Saanko mä otan ehjänä tämän tiivisteen. Tääkin on vähän. Mä epäilen, että mun ei kannata
lähteä, kun se ei varmaan lähde ehjänä. Se on todennäköistä. Rikkoo sen enempää, kun se ei tohon ehjänäksi. Se kun täältä ylhäältä poikki ja täällä on kuitenkin pintaa. Niin, mä taidan kyllä tosta nyt sitten. Tää omassa varastosta. Uuden tiivisteen. Ja tämä ottaa sen kiinni. Tähän näin. Sillä lailla mä teen sen. Mä vähän vielä putsailen ja näin. Semmonen. Tää on aina mua odottanut 3 vuotta ja nyt sitä tarvitaan. Joo. Tuli tarpeeseen. Paten skootteri välivarasto osa, välivarasto 1. 2 on se mu. Joo. Öljyä ja putkarille mustaa.